Tervetuloa tähän syksyn ensimmäiseen digivinkkaukseen. Meillä on aiheena asentaisinko koronavilkun. Ja esittäjänä olen siis minä, Hannele Antikainen, ja toimin täällä Sampolan kirjaston tietotorilla mediasihteerinä. Eli otsikko tosiaan on asentaisinko koronavilkun. Ja tässä niin kuin tämä näkökulma on voisi olla yhtä hyvin, että kaikki koronavilkusta, eli olen kerännyt siihen materiaaliin paljon asiaa ja käydään niitä sitten tänään tässä läpi. Saataisiin käsitys, että miten tämä koronavilkku toimii. Ja tämä sovellushan on osa tätä Suomen valitsemaa koronastrategiaa. Ja siinä koronastrategiassa on kolme kohtaa, eli kaikki on varmaan kuullut nämä: testaa, jäljitä ja eristä ja hoida. Ja tämä koronavilkku, sillä on rooli erityisesti tuossa jäljitä-kohdassa. Ja normaalistikin, kun nämä terveydenhuollon työntekijät tekee tätä jäljitystyötä, niin ne kartoittaa erityisesti näitä kontakteja 1-2 päivää ennen kuin näiden oireiden alkamista, koska sehän tiedetään, että oireettomat levittää tätä tautia. Ja tämän ehkä suurin lisäarvo on siinä, että tämä tieto tästä mahdollisesta altistumisesta saadaan tällä tavoin etenkin näille tuntemattomille altistuneille. Ja julkisuudessa oli juttua, että tämä ehkä vähentäisi tätä jäljitystyötä, mutta totuus ilmeisesti on juurikin päinvastoin, että tämä tuottaa enemmän näitä kontakteja ja näitä altistumistietoja ja tätä jäljitystyötä ennemminkin täytyy tehdä enemmän kuin aikaisemmin. No sitten tämä, mistä tämän koronavilkun voi ladata, niin sovelluskaupasta riippuen mikä laite on, eli jos on se Apple, niin se on silloin App Store, ja jos on Android-laite, niin se on silloin Google Play-kauppa. Ja Androidin osalta vaaditaan vähintään käyttöjärjestelmää 6.0 ja Applen osalta 13.5. Ja tämä sovellus itsessään vie melko vähän muistitilaa, noin 25 megatavua. Eikä sen asentamisessa ole mitään ikärajoja, ei ylä- eikä alaikärajaa. Ja tämä haaste tässä on Huaweiin puhelimet, ja siihen vaikuttaa tämä USAn kauppapolitiikka Kiinaan. Ja koska näissä uusissa Huawei-puhelimissa ei ole tätä Google Play-kauppaa, niin sen asentaminen ei onnistu. Siinä on muitakin rajoitteita. Mutta käytännössä tämä koronavilkku toimii useimmissa puhelimissa, jotka on asennettu tai hankittu vuoden 2016 jälkeen. Ja toki pitää olla siis älypuhelin. Ja oikeastaan se, mitä tämä koronavilkun varsinainen tämä vilkkutoiminta vaatii, niin se vaatii vaan tuon Bluetoothin. Eli ei välttämättä edes verkkoyhteyttä, mutta se verkkoyhteyden pitää olla päällä silloin, kun käyttää tai lataa sen sovelluksen tai kun käyttää sitä itse sovellusta. Ja tällä hetkellä siitä on saatavana suomen ja ruotsinkieliset versiot. Tosin täällä Tampereella sille ei ole kovinkaan suurta merkitystä varmaan tällä ruotsinkielisellä, mutta englanninkielinenkin on tulossa. No sitten kun sen koronavilkun on asentanut, eli on käynyt siellä sovelluskaupassa tai itse asiassa korona.fi-sivustolla on suoraan se linkki näihin sovelluskauppoihin, että sieltäkin sen kätevästi löytää, niin siinä vaiheessa, kun se asennus on valmis, niin sen jälkeen pitää hyväksyä nämä käyttöehdot. Ja siinä on kaksi asiaa. Toinen on nämä normikäyttöehtojen hyväksyminen, ja sitten tässä pitää myös vakuuttaa, että käyttää tätä sovellusta vapaaehtoisesti. Ja sitten on tämä, minkä se sovelluksen käyttö vaatii, jotta tämä koronavilkku toimii, niin on se, että tämä Bluetooth on päällä. Ja siinä se kysyy
kysyy tällä tavalla, että puhelimesi tarvitsee Bluetoothia kerätäkseen satunnaisia tunnuksia suojatusti ja jakaakseen niitä muille lähellä oleville puhelimille. Eli katsotaan tätä periaatetta, miten tämä toimii hetken päästä. Ja sitten koronavilkku voi kertoa sinulle, jos joku sinua lähellä ollut on ilmoittanut saaneensa COVID-19-tartunnan. Ja selvennetään tätäkin, että mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten tässä lukee vielä, että sovellukselle jaetaan altistumisen päivämäärä, kesto ja signaalin vahvuus sen aikana. Eli näitä asioita selvennetään vielä, että mitä tämä tarkoittaa. Mutta jotta saa tämän käyttöön, niin pitää sitten klikata tuosta ota käyttöön kohdasta. No sitten jos mennään tähän toimintaperiaatteeseen, niin ihminen, jolla on älykännykkä ja jossa on Bluetooth päällä, niin se lähettää tämmöistä Bluetooth-signaalia. Tämä koronavirkkusovellus on suunniteltu sillä tavalla, että se lähettää tai hyödyntää tätä Bluetoothia. Mutta katsotaan vielä. Ja sitten kun lähistöllä on toinen henkilö, jolla on niin ikään toimiva koronavilkku, niin nämä keskustelevat keskenään, nämä koronavilkkusovellukset. Ja tämä koronavilkkusovellus, se skannaa 5 minuutin välein ympäristöään noin 4 sekunnin ajan havaitakseen näitä muita koronavilkkusovelluksia. Ja sitten tämä koronavilkkusovellus, se luo näitä koodeja, jotka on anonyymejä koodeja, numerosarjoja, merkkisarjoja 15 minuutin välein sinne sovellukseen. Ja sitten kun tämä koronavilkku, tai sitten kun nämä kaksi sovellusta tässä tapauksessa niin havaitsee toisensa siten, että tätä altistusaikaa on ollut esimerkiksi 15 minuuttia ja altistusmatka noin 2 metriä, niin silloin ne vaihtaa näitä koodeja keskenään. Ja se on niin kuin merkki siitä, että tässä on altistuttu. Tämä altistusaika on hyvinkin tarkka. Tietenkin aikaa voidaan mitata, mutta kun tämä altistusmatka, se riippuu tästä Bluetoothin signaalin voimakkuudesta, niin se on aina arvio. Ja siihen vaikuttaa tietenkin myös se, että missä se puhelin on. Että onko se vaikka käsilaukussa tai kädessä, niin se signaalin voimakkuus vaihtelee sen mukaan. Eli tämä on aina tämmöinen arvio. Mutta kun edellytykset täyttyy, niin sitten nämä puhelimet vaihtaa näitä koodeja. Ja käytännössä, jos se altistusmatka on esimerkiksi metrin, niin silloin riittää lyhyempi aika tähän koodien vaihtamiseen. Ja toisaalta, jos se altistusmatka on pidempi kuin tuo 2 metriä, niin silloin se altistusaika on myös vastaavasti pidempi. Eli nämä on mun ymmärtääkseni ohjelmoitu siihen koronavilkkusovellukseen. No sitten, jos mennään näihin koronavilkun ominaisuuksiin, eli tuossa on kuva tuosta koronavilkun päänäytöstä. Ja siinä on tuossa ylhäällä toi koronavilkun logo, joka on myös siellä puhelimessa tietenkin sen koronavilkun tämä kuvake. Ja siinä lukee, ja sen alapuolella lukee nyt sitten normaalitilanteessa ei havaittuja altistuksia. Ja sitten tässä lukee näin, että et ole ollut tartunnasta ilmoittaneen henkilön lähellä. No tarkkaan ottaen toi ei pidä paikkaansa, mutta siis et ole ollut niin kuin näiden altistumisrajojen ylittävää aikaa tai sitä matkaa, eli tätä mistä äsken puhuttiin, niin käytännössä jos nuo eivät ole täyttyneet, niin silloin se niin kuin pitää paikkaansa. Eli on voinut olla jonkun altistuneen lähellä lyhyemmän aikaa esimerkiksi.
tai kauempana. No sitten mitä tässä muuta on tässä koronavilkun päänäytöllä, niin siellä on tällaisia ohjeita. Eli jos itselle herää epäily, että olisiko minulla korona, niin täältä voi katsoa ohjeita. Ja se ohjaa tähän omaolo.fi-palveluun. Ja siellä voi tehdä tämmöisen oirearvion muiden muassa korona-altistumisesta. Sitten tuossa on tämä näin suojaudut-kohta, niin se taas vie THL:n sivulle, jossa löytyy sitten näitä suojautumisohjeita käsien pesusta ja etäisyyksistä ja maskeista. Sitten tässä on vielä, tästä päänäytöltä pääsee vielä Suomen tautitilanteeseen, eli katsomaan tämän hetken tilannetta. Tänään taisi olla vajaa 100 uutta koronatapausta Suomessa THL:n mukaan. No sitten tästä tuon näytön alareunasta, oikeasta alareunasta, niin siellä on asetukset. Ja oikeastaan se ainoa asia, mitä siellä asetuksissa voi tehdä, niin on ottaa tämän altistuslogin eli Bluetoothin pois päältä. Ja vastaavasti laittaa sen päälle. Et sen voi toki tehdä myös siellä puhelimen asetuksissa. Ja sitten siellä asetuksissa on myös tietoa tästä sovelluksesta. Ja siellä on tosi hyviä linkkejä. Ja sitten mitä tässä korona-aikana on kovasti korostettu, niin tätä yksityisyyttä. Ja tämä on todettu, ensinnäkin tässä hankkeessa on ollut mukana kyberturvallisuuskeskus, joka on ikään kuin auditoinut tämän koronavilkun tämän yksityisyyden näkökulmasta. Ja sitten myös Hesari teetti ihan niin kuin oman tutkimuksen, joka tuli samaan tulokseen, että tässä on yksityisyys otettu todella hyvin huomioon. Eli tämän perusteella ei saa selville, kuka on altistunut, koska tämä ei tallenna ihmisten tietoja, ei puhelinnumeroita, ei mitään tähän sovellukseen. Että oikeastaan ainoa, mitä se käsittelee, niin on niitä koodeja. No niin, sitten, jos saa varoituksen altistuksesta, niin mitä sitten tapahtuu? Eli tämä sovellus, koronavilkkusovellus meidän kaikkien puhelimessa, missä se on, niin se lataa Kelan tietojärjestelmästä säännöllisesti näiden sairastuneiden koodit ja vertaa niitä omassa puhelimessa oleviin koodeihin, joita se luo sen 15 minuutin välein. Ja altistusilmoitus syntyy siihen koronavilkkuun, jos nämä koodit täsmää, eli jos siellä on samoja koodeja. Ja silloin toi päänäytön näkymä muuttuu tämmöiseksi punaiseksi. Ja tässä on vielä semmoinen painotus on näissä altistumispäivissä, että vaikka me saadaan se tieto, että altistuminen on tapahtunut 14 vuorokauden sisällä tai edellisen 14 vuorokauden aikana, niin silti siinä tarttuvuus on otettu huomioon. Eli tämä sovellus painottaa niitä altistuspäiviä, eli juuri niitä päiviä, jotka on 2-3 päivää ennen tätä, jolloin tämä kohtaaminen on tapahtunut. Jolloin se sairastuneen sairastuminen on tapahtunut. Eli tavallaan se ottaa huomioon siis sen tässä niin kun se antaa tämän varoituksen. Mutta se ei tietenkään kerro, missä, milloin tai kuka on tämä altistaja. Ja ne koodit tulee sieltä Kelan tietojärjestelmän kautta, eli tämä ei ole reaaliaikainen tämä varoitus. Eli silloin kun tämmöisen varoituksen saa, niin se altistaja ei ole siinä vieressä. No sitten jos tämmöisen altistusilmoituksen saa, niin koronavilkku neuvoo ottamaan yhteyttä terveydenhuoltoon
Ja tämäkin on personoitu sillä tavalla, että täällä Tampereella tulee tamperelaisten ohjeet ja muualla sitten tulee nämä paikalliset ohjeet. Ja tietenkin se neuvoo myös tekemään tämän oirearvion siellä omaolo.fi:ssä. Ja vaikka oireita ei sitten tuliskaan, niin se suosittelee tämmöistä omaehtoista karanteenia kaiken varalta. No sitten, jos on sairastunut siihen koronaan ja saanut koronadiagnoosin niin, ja ollut yhteydessä terveydenhuoltoon, niin sieltä tämä sairastunut saa tämmöisen 12 numeroa pitkän koodisarjan tai numerosarjan. Ja tätä varten terveydenhuollolle pitää kertoa puhelinnumero. Eli se tulee joko puhelimitse tai tekstiviestillä tämä numerosarja, joka siihen koronavilkkusovellukseen pitää sitten syöttää. Ja tässä on aika tiukka tämä aikaraja, eli se avauskoodi on syötettävä 4 tunnin kuluessa siitä, kun on sen saanut. Ja sen voi syöttää vain yhteen puhelimeen. Ja tästä on myös ollut keskustelua, että se kannattaa syöttää siihen puhelimeen, mitä käyttää useimmin, jos puhelimia on esimerkiksi useita. Ja tämä 4 tunnin aikaraja on myös sen takia tiukka, että ei haluta ikään kuin hukata turhaa aikaa. Ja myös tämän viestin lähettäminen on täysin vapaaehtoista, sitä ei ole pakko lähettää. Mutta sitten jos lähettää sen vilkun tai tämän koodin, niin sen jälkeen koronavilkku ei toimi tämän koodin syöttämisen jälkeen, koska silloinhan tämä henkilö on sairaana, eikä sen pitäisi käyttää tietenkään koronavilkkua ollenkaan. Ja näiden varoitusviestien osalta, niin mitä sitten tapahtuu, kun lähettää sen, tai kun laittaa sen, syöttää sen terveydenhuollolta saanun koodin, niin sen jälkeen niin se puhelin lähettää ne puhelimeen tai koronavilkkusovellukseen kertyneet koodit sinne Kelan järjestelmään. Mutta tämä puhelin on aina se aktiivinen ja sovellus on aina aktiivinen. Eli sovellus lähettää ja sovellus myös pyytää sieltä Kelan järjestelmästä näitä koodeja. No, tämän avauskoodin yksi tarkoitus on estää ilkivalta. Ja terveydenhuollolle on sitä varten tehty tämmöinen oma käyttöliittymä tähän koronavilkkuun. Ja se tosiaan mun ymmärtääkseni on siihen Kelan järjestelmään. Ja tosiaan sitä varten pitää antaa se puhelinnumero, mutta tässäkin korostetaan sitä, että sitä puhelinnumeroa ei käytetä mihinkään muuhun kuin tähän tämän viestin lähettämiseen. Ja tosiaan se käyttäjä, niin kuin tuossa jo ehdin sanoa, niin se saa vaan sellaisen tiedon, että altistus on tapahtunut viimeisen 14 vuorokauden aikana. Ja mitään muuta tietoa siitä ei tule. Ei ajankohdasta, ei siitä, keltä se mahdollisesti olisi tullut. Ja tällainen vielä on, että nämä määritelmä tai tämän koronavilkun toimintaan liittyvä nämä aika- ja nämä etäisyysmääritelmät, niin ne on THL-määrittelemät. Ja THL voi tarpeen mukaan muuttaa tätä esimerkiksi aikarajaa tai etäisyyttä, jos esimerkiksi tämä tartuntatilanne sitä vaatii. Ja myös tätä tartuttavuutta. Eli sitä tartuttavuudella mä viittaan siihen, että se painottaa just niitä oireiden tai paria päivää, jotka oli ennen kuin ne oireet alkoi. No sitten tästä, että miten tämä on syntynyt, niin tosiaan THL on tämän koronavilkun tilaaja ja on siis määritellyt nämä koronavilkun ominaisuudet. Tämä softa on kehitetty täällä Tampereella Solitan toimesta ja tietoturvan osalta tässä on ollut tämä kyberturvallisuus
keskus mukana. Ja sitten Kela on mukana sillä tavalla, että tämä taustajärjestelmä toimii Kelan palvelimilla. Ja Kela valittiin nimenomaan sen takia, koska sillä on kokemusta tämmöisestä isoista massiivisista tietojärjestelmistä. Sitten tässä on tämmöinen Sotedigi mukana, eli se on tehnyt tätä terveydenhuollon tätä käyttöliittymää tähän koronavilkkuun. Ja sitten tämä koko homma on ohjelmoitu avoimen lähdekoodin periaatteella. Eli tämä on kenen tahansa katsottavissa, kuka vaan nyt ohjelmakoodista jotain ymmärtää. Ja Solitan ihmiset jopa kiittelivät tämmöisistä ihan niin kuin yksityishenkilöiltä saadusta palautteesta. Ja viime keväänä, jos muistatte, niin oli tämmöinen ketjuprojekti, jossa Vaasan keskussairaalassa testattiin tämmöistä ketju-nimistä sovellusta. Ja siinä tehtiin tämmöistä niin kuin teknologian arviointia, ja se teki kaksi tämmöistä, eli Reactor ja Futurize, jotka on tällaisia johtavia ohjelmointiyrityksiä Suomessa, niin ne teki tällaisen arvion tästä teknologiasta, ja sen projektin kokemuksia on myös hyödynnetty tässä Solitan ohjelmointityössä. Onko tässä vaiheessa jotain kysyttävää? Mennäänpä sitten eteenpäin. Sitten mulla on vähän, nyt tässä on tästä Bluetoothista, vähän tämmöistä teknologista sivistystä. Eli sehän on tällainen langaton tiedonsiirtotekniikka. Ja saman lailla langattomia tiedonsiirtotekniikkoita on toi NFC ja Wi-Fi. Ja eli Wi-Fi on tämä langaton lähiverkko, ja sen kantama on tyypillisesti jotain 100 metriä, kun taas sitten toi NFC on semmoinen muutama metri, ja Bluetooth asettuu siihen väliin. Et tyypillisesti tämä Bluetooth-signaalin kantama on siinä 10 metriä. Tuossa on sitten vähän historiaa, mennään nyt niiden ohi tästä, mutta se toimii tämmöisellä 2,4 GHz taajuudella, joka on tämmöinen vapaasti käytettävä taajuus, jossa myös tämä Wi-Fikin toimii. Ja sitten nimenomaan tässä tämä koronavilkku arvioi tätä Bluetooth-signaalin voimakkuutta ja arvioi sitä altistusmatkaa sen mukaan. Ja nyt tästä Bluetoothin uusi versio on tämmöinen Bluetooth Low Energy, ja sitä on mainostettu vähävirtaiseksi, ja on se varmasti vähävirtainen verrattuna aikaisempiin Bluetooth-versioihin, mutta silti kyllä se kuitenkin kuluttaa sitä virtaa. Ja tästä Bluetoothista vielä, että toisin kuin että se ei paljasta tätä sijaintia. Ja joissain Androideissa on tämä Bluetooth ja tämä sijainti niputettu yhteen, ilmeisesti siellä ihan käyttöjärjestelmätasolla, sillä tavalla, että jos haluaa Bluetoothin päälle, niin pitää laittaa kaikki sijaintipalvelut sallia. Mutta tähän on tulossa muutos tässä koronavilkun seuraavassa versiossa. Ja semmoinenkin, miten tämä koronavilkku, se hyödyntää sitä Bluetooth-signaalia, mutta se ei muodosta laitepareja, niin kuin yleensä, kun käytämme esimerkiksi vaikka kuulokkeita tai puhelinta autossa, tai pannaan kuulokkeet johonkin vaikka kännykkään tai musiikkilaitteeseen kiinni, niin tässä ei tämmöistä tiedonsiirtoväylää synny. Ja sitten tällä taustalla on myös tämmöistä pikavauhtia kehitettyä teknologiaa. Eli viime keväänä, kun tämä korona rupesi leviämään, niin nämä tietotekniikkayritykset Apple ja Google kehitti tällaisen uuden ohjelmistorajapinnan, jota tämä koronavilkkukin hyödyntää. Eli tavallaan osa tästä ohjelmointityöstä on näiden tietotekniikkajättien tekemää. Ja tämä ohjelmistorajapinta, tämä Exposure Notifications, se tuli viime keväänä meidän puhelimiin. Ja sitten kansainvälisesti on sovittu, että voi olla vain yksi tämmöinen
EN-sovellus per maa, ja Suomessa se on tämä koronavilkku. Sitten tässä on hyödynnetty myös tämmöisten eurooppalaisten yliopistojen kehittämää tekniikkaa. Eli, ja näiden ansiosta sen koronavilkun ohjelmointi on ollut todella nopeeta. Sehän tehtiin, tilaus mun mielestä tuli joskus heinäkuussa, ja se valmistui jo sitten elokuussa. Ja heti kun tämä laki salli, niin sehän tuli sitten tuonne sovelluskauppoihin. Ja eurooppalaisittain näitä samoja teknologioita hyödynnetään noin 20 hankkeessa, ja tämmöinen vastaava sovellus on käytössä esimerkiksi Saksassa, Sveitsissä, Italiassa, Puolassa ja Latviassa. Sitten tässä vielä yhteenveto tästä esityksestä. Eli tavallaan tämä koronavilkku on mahdollisuus osallistua koronaviruksen torjuntaan ja viranomaisille, ja se on yksi torjuntakeino lisää. Ja se, missä sitä on erityisesti hyötyä, niin se tunnistaa altistustilanteita, jossa niin kuin tämä toinen osapuoli on tuntematon. Ja erityisesti paljon liikkuvien kannattaisi pitää tätä koronavilkkua päällä. Ja sitten tässä, että mitä useampi meistä lataa tämän, eli mitä parempi kattavuus, niin sen suurempi hyöty tässä on. Ja tämä tietoturvan on todettu nyt olevan kunnossa. Sitten tässä nämä isoimmat haasteet on tämä Huaweiin puhelin ja sitten toki vanhat puhelimet, että jos on liian vanha puhelin, niin ei välttämättä sitten pysty asentamaan koko koronavilkkua. Ja sen verran se Bluetooth siinä kyllä syö, tämä vähävirtainenkin Bluetooth, että nämä huonot, jos on huono akku, niin kyllä tekee varmasti mieli kääntää se pois päältä. Ja sitten suomalaisista Tilastokeskuksen mukaan 85% on älypuhelin, mutta sitten on vielä ne 15%, joilla ei ole, niin heillä ei ole silloin mahdollisuutta tätä koronavilkkua käyttää. Ja viikon takainen tilanne oli aika hyvä, eli tätä koronavilkkua oli ladattu 1,8 miljoonaa kertaa, ja silloin viikko sitten sinne oli yli 40 sairastumista ilmoitettu. Ja sitten tässä on vielä motivaatio-osa, kun täällä on ainakin yksi, jolla ei ole koronavilkkua vielä. Niin keskeinen kysymys, minkä itselle voisi asettaa, on haluanko tietää omasta altistumisestani. Ja tämä on THL, tämä Mika Salmista lainaten. Ja jos vastaus on kyllä, niin lataa koronavilkku. Ja mitä sitten pitää tehdä, niin tässä on vielä yhteenveto. Tämä sama on siellä teillä materiaalissa. Eli lataa koronavilkku sovelluskaupasta ja varmista, että Bluetooth on päällä. Ja sitten tietenkin pitää sitä puhelinta mukana. Jos epäilee tartuntaa, pitää mennä koronatestiin. Ja jos saat ilmoituksen altistuksesta, ota yhteys terveydenhuoltoon. Ja jos tulos koronan testitulos on positiivinen, niin lähetä varoitus sovelluksella. Ja mistä sitten saa lisää tietoja? Niin tällä koronavilkun sivulla on tänne usein kysytyt kysymykset, niin täällä on erinomaisen hyvin koottu näitä vastauksia. Ja sitten toinen hyvä paikka on Ylen artikkeli, jossa on 50 kysymystä ja vastausta tästä sovelluksesta. Nämä olivat erittäin informatiivisia. Katsotaan kohta niitä. Mutta sitten tietotorit Hervannassa, Lielahdessa ja täällä Sampolassa, niin meiltä saa apua koronavilkun asentamisessa. Sen lisäksi on tämmöinen valtakunnallinen tietoa koronaviruksesta puhelin on perustettu, ja siellä on tarjolla myös chatti- ja tekstiviestipalvelu, ja jopa teleyhtiöt DNA, Elisa ja Telia
ovat luvanneet auttaa koronavilkun asetuksissa, että saan puhelimen asetukset kuntoon ja ihan ilmaiseksi.